Moikka! Mun nimi on Kati Partanen ja mä oon yksi TwistBeen 3 perustajasta. TwistBeen on kokonaisvaltaiseen kauneuteen ja hyvinvointiin keskittynyt myymälä ja verkkokauppa. Meillä on myymälä tässä Kampissa osoitteessa Lapinlahden katu 7. Me käytetään Facebookia yhtenä meidän tärkeimmistä markkinointikanavista ja Facebookissa videoiden käyttö on tosi voimakasta ja tehokasta. Sen takia me haluttiin alkaa tekemään enemmän videoita helpommin ja lähdettiin hakemaan siihen oikeastaan semmoista työkalua, mikä auttaisi meitä tekemään sen. Ja sitten me löydettiin Shoot. Mulle käyttäjänä Shootissa kaikista tärkeintä on se, että se on superhelppo käyttää ja lopputulos on tosi ammattimainen. Paljon ammattimaisempi kuin mitä mä ehkä itse osaisin omilla työkaluilla tehdäkään, vaikka aikaa ja taitoja löytyisi. Nyt me ollaan tehty videot täältä meidän myymälältä, mutta myöskin me aiotaan käyttää Shootia tekemään tuotetutoriaaleja, esittelemään uusia tuotteita ja myöskin sitten näyttämään vähän sellaista behind the scenes materiaalia täältä TwistBeeltä, että minkälainen meininki meillä täällä on. Että käyttökohteita löytyy varmasti monia. Eli nähdään meidän Facebook-sivuilla, missä meillä on paljon videoita Shootista ja paljon muutakin matskua.